Nonni, se on semmonen homma. Kuulkaas nyt, arvos seuralaiseni. Me mennään nyt etsimään meri tästä näin läheltä. Tämmöisellä pölyisellä likaisella pyörällä. Tervetuloa mukaan. Tästä tulee todella kiinnostava video, mä tiedän sen nyt jo. Meren löytäminen on hyvin helppoa täältä Varsinais-Suomesta, koska täällä on merta tosi lähellä kaikkialla. Täytyy muuten heti tässä myöntää, kun hyppäsin tähän sattulaan. Ja mä pistin noin pyöräilyhousut, eli vaipan tohon jalkaan, tai siis jalkoihin ja pyllyyn. Niin kyllä tää on aika mukava itse asiassa. Tässä nyt on ollut muutaman päivän toi selkä aika poikkeuksellisen kipeä. Eilen illalla sit jostain syystä mä päätin imasta puranaa naamaa ja helvetti miten elämä muuttui yhtäkkiä. Siis kipu hävisi ihan kokonaan ja tuli ihan sikana energiaa ja mä aloin heti säätää ihan hitosta kaikkea. Ja tänä aamulla kun mä heräsin, niin mun selkä oli tosi paljon parempi. Mikä johti mihinkin vai johti mikään minnekään. Mut joka tapauksessa sen verran paljon oli virtaa sit ja tänäänkin ollut. Et mä ihan niinku ronskisti vaan skippasin tänään muutamat semmoset jutut, mitkä mä olin alun perin ajatellut tekeväni tänään. Mä en saa nyt isompaa eturatasta tuolta aktivoitua, kun mulla on tää kamera tässä isomman eturatta aktivaattorijärjestelmä kahvas kiinni, niin mennään nyt sit tämmösen vähän kevyemmällä vaihteella ja pidetään tämmönen hyvä kadenssi päällä. Oi ei, siinä on nyt tapahtunut työmaa-onnettomuus. Täällä yhteiskunnassa välillä tulee vastaan. En mä tiedä onko ne herkkuja, mutta tämmösiä pieniä vastoinkäymisiä. Ja tässä nyt on tapahtunut tämmönen onnettomuus, että sinne on nyt mennyt toisesta rengas räjähtänyt, toisesta puttuu katto kokonaan. Mut tämmöstä tää elämä välillä. Ei, vaikka tää Varsinais-Suomessa ollaan, niin ei tää silti ihan niinku semmoista täydellistä oo. Mut hei, meri on löydetty nyt jo. No tuolla se on. Tuolla näkyy myös Papisaaren hienot neliskanttiset talot. No se nätti, kun sika pienenä tämä suomalainen mettä. Ei kuvata lenkkeilijöitä, ettei niiden naamat saa liikaa some-influensserointia. Mut missä täällä sit se ulkokuntosali on? Outdoor training gym. Jossain täällä se on. Ajattelin, että mä kävisin vetämässä muutaman leuan tosta, kattokaas nyt. Mä olin melkein 100 varma, että tässä olisi ollut ulkokuntosali. Mut tässä ei oo. Kyllä mä luulen, että meidän täytyy nyt tehdä tämmönen pieni, ihan tämmönen tsekitys hetki tähän. Ihan vaan sen takia, kattokaa, ettei tässä nyt tuu mitään turhia kilometrejä ajettua. Tässä me ollaan. No mihin sit, mitäs vittu? Siinä on nyt tommonen gravel-pyörä nyt sitten. Kyllä se aika raskaan näköinen pyörä on. Polkea. Katsotaan nyt. Jääkö menee? Just pääsee se Loivonmäen ylös. Ja se on se syy minkä takia mulla ei oo graveli. Se minne sä voit gravelilla mennä, niin mä voin tuoda tämänkin kanssa. Ihan yhtä hyvin. Turha siinä on mitään selitellä. No joo. En mä oikeesti voi tulla samoihin paikkoihin, kun te pääsette noitten graveleiden kanssa, mutta kyllä mä voin koittaa. Kyllä mä muutaman kerran olen mettäpolkua ajanut ja se oli ihan kiinnostavaa. Tuolla se ulkokuntosali näkyy, siellä on heti, katsokaa, kauheasti ihmisiä jumppaamassa saman tien. Ei siellä ole muu kuin mennä itse tekemään 3 leukaa ja sanoa, että kyllä se on noin, katsokaa, kun ei sitä enää kato niin voimakas, se on tää ukkeli. Se ei ollut maantiepyörä, se ei ollut gravelpyörä, se oli maastopyörä. Ja se painoo lujaa. Se voi kertakaikkisesti täällä se aurinko paistaa, kuulkaa ihan tuolta. Melkein kirkkaat taivaalta. Tää on ihan käsittämätön. En mä ajatellut, että täällä tämmönen ilta-Arizona olisi paistellut. Vautsi. Siis pienesti ihminen kyllä näköjään onnellinen on. Mä olen tästä. Voi veljet.
Pitäisikö ottaa joku hieno tämmönen kävelykohtauskuvaus tästä näin. Tuolla on ensimmäinen purjevene jo laituris. Komiataa. Tervetuloa. Tervetuloa tänne näin. Tänne kaupungin äänien lähettyvillä taas. Mut kuitenkin sen verran kaukaa täällä ollaan, että Mertsa se meri tossa on. Mä menen nyt kattoo tuon altaan. Sitten toinen juttu myös, että jos mä menen nyt kattoo tuon altaan ja mä en pääsekään sieltä ylös, niin mitä me sitten tehdään? No, eiköhän näistä tilanteista selviisi sit jollain tappaa. Ai. Tupakin tumpei, lasisirui. Kaikkea mitä ihminen tarvitsee löytyy täältä kyllä. Jokakeväinen tukahulmutus. Ei sitä tarvitse katoa hiuksia pestä tai mitään sellaista. Tulee vaan kerran kevää katoa tähän näin tuulee vähän huiskuttamaan. Niin kyllä ne pölyt siitä lähtee. Tää on tämmönen Instagram-kuva, pose. Katsokaa, minä tässä mereen nyt täällä. Mä oon nauttimassa täällä näin. Lähdetään menemään sit. Kattokas kun nyt alkaa tuo aurinko vähän tolleen mennä tonne pilvistöihin, niin alkaa tulla vähän vilua. Mä en tiedä onko se sit auringostakaan ihan suoranaiset kiinni vai onko se enemmänkin siitä, että on ollut niin kauan paikoillaan ja nyt täytyy ruveta liikkumaan, ettei kuole satana hypotermia tänne. Sitähän ei Wim Hof selittänyt teille. Siinä vaiheessa kun se kullihuudus selitti, miten kylmäaltistus tekee tyteistä immuuneen kaikella. Mut sitä se ei kertonut, että jos paikalla olet ja hypotermia tulee, niin se tulee näin. Se on siinä henki pois, morjes. Ui. Meinasin astua ihan suoraan liukkalla kalliolla. Ja jos mä olisin astunut siihen ihan täysin niin kuin ajattelemaan, niin mä olisin päätynyt tonne. Pää edellä kuollut sinne, saatana. Suomalaiset on siitä taitavia, että ne niin kuin menee tänne mettään ja sit ne on toi vitun kivien takaa väijymässä toisiaan. Kaikki on kyllä satana häyhiä snaippereitten kanssa satana luntaisuus. Sielläni odottamassa. Napsautetaan pää irti. Tuossa kattokaa. Häyät. Ui. Just eilen astuin koiran kakkaan ja sain kotoa kuulla siitä, että kyllä pitää vähän tarkkaavaisempi olla ja katsoa mihin astuu. No, mä sit sanoin, että en mä nyt ihan niinku kaikkea voi kuitenkaan koko ajan katsoa. Ja kun mä nyt jalkoja katsoisin, miksi mä paskaa etin, kun elämä on täynnä kaikkea muutakin kiinnostavaa. Mut joo, tästä ei sit seuraavaksi kattokas nyt kottisit ja kotoa sit laitetaan ruokaa suuhun ja sit saakin mennään melkein nukkumaan jo. Se onkin kivaa se nukkuminen, jumalauta, se on kivaa hommaa, se on niin kivaa homma. Joo. Mut tää reissu oli 6/800. Se jäi aika paska. Kaikkea. Moro.